Kristi. Mä olin koulutyttönä ollut ja silloin on selitetty. Mä olen mitään lisää tietoa. Siinä on. Kaksi menee vähän. Yksi, kaksi, kolme ja muikku. Älä on paneet salamaan. Ai jaha. Mitä ei se mitään, joka tapauksessa on entistä parempi. No päästämme vaan. Täällä on aika matala. Jotain semmosia tää kivestä. Joo, siinä on eti hetki. Täällä rakennuksia. Niin, yksiä on niitä. Joo, ja rimi. Ei, ei ole niin kauas mennä.